Moro! Se oli uusi kuvauspäivä, ulkona nätti kesäinen keli, miehellä on mustaa päällä. Vaihdetaan jotain virkeämpää päällä. Sitten joku tämmönen, kespäin tää kuuluu laittaa, jotta tää niinku toimii. Laitais tosta. Ei. Se meni just väärinpäin. Kokeillaan toisinpäin. Kuva alaspäin. Noin. No nyt se toimii. Ei muuta kuin kuvaamaan video. Mä keksin 5 tapaa, miten sä voit tehdä rahaa kotoa. Näitä esimerkkejä löytyy vaikka kuinka paljon. Internetti mahdollistaa meille asioita ja se internetti on se juttu, minkä takia tää on mahdollista, minkä takia sun on mahdollista tehdä rahaa kotoa käsin. Ja mä yritin tuoda 5 kappaletta erilaisia esimerkkejä eri puolilta tätä aihealuetta siten, että se kattaisi mahdollisimman monta teistä, mahdollisimman monta teidän näkökulmaa, koska me ei olla kaikki samanlaisia, me painitaan eri ongelmia, koska meillä on erilaiset heikkoudet, erilaiset vahvuudet, niin katsotaan 5 asiaa. Tämä idea tähän videoon tuli 2 asiasta. Ensinnäkin multa on alusta asti kyselty, että kuinka paljon mä teen rahaa YouTubella, koska ihmiset näkee, että mä teen vaan YouTubea ja näin poispäin, niin kuin työkaverit ja kaverit. Tää ehkä on vaan vähän sitä, että se YouTube on mulle ehkä se harrastus ja se raha tulee ihan jostain muualta sisään kuin sieltä YouTubesta. Se on aika kivinen tie, varsinkin näin niin kuin Suomessa, niin tehdä YouTubella rahaa. Mutta tää on hyvä. Mä rakastan tätä harrastusta, tää videokuvaaminen ja videomateriaalituottaminen on mahtavaa. Tää on siis jotain, mitä mä en osaa ja mä joudun koko ajan opettelemaan ja kehittymään tässä, niin tää on kivaa. Toinen inspiraatio tälle videolle tuli mun appiukolta, joka on joku 100-vuotias. Ja sanoi vaan, että hänellä on internetin kanssa ongelmia, että voiko sä tulla se pistää kuntoon, että hän saa maksettua laskut. Mutta ei hän oikein muuten tosta internetistä oikein välitäkään, että hän haluaisi mieluummin pysyä ulkopuolella. Niin tällä digi-ihmisenä, Nintendo-aikakauden ihmisen se kuulostaa vähän oudolta, että kun internettihän on nimenomaan täynnä mahdollisuuksia ja rahaa ja kaikkea ja kehitystä ja näin, niin sitten mitä hittoa. No minkä takia tarvittaisiin siitä lisärahaa? Se raha ei tee onnelliseksi. Sehän kävi silloin säästämisvideostakin selväksi. Ei siinä mitään, se ei ole muuttunut mihinkään, mutta raha mahdollistaa kivasti. Ja miettikäs opiskelija, joka vaikka opiskelee, nykypäivän opiskellaan tietokoneella valtavasti, koska kaikki tieto on internetissä. Ensimmäinen asia, mitä opiskelija tekee tai pitäisi tehdä, tai hänen vanhemmat pitäisi tehdä hänelle, on ostaa läppäri, puhelin, älypuhelin ja nettiyhteys sillä, että se puhelin saadaan aina nettiin, se läppäri saadaan aina nettiin, jotta se opiskelija pääsee tiedonjyviin kiinni. No nyt kun nämä edellytykset on luotu, niin se opiskelija pystyy, eli vaikka sä, niin pystyt hyödyntämään näitä edellä mainittuja niin opiskelun lisäksi myös rahan tekemiseen. Eli internet on tuonut ihmiset tosi lähelle toisiaan riippumatta etäisyydestä. Kaikilla on nykyään mahdollisuus tehdä täysveristä yritystoimintaa omalta kotisohvaltaan. Katsotaan 5 esimerkkiä tuossa. Osa näistä jutuista on myöskin semmosia, että ei sun välttämättä itse asiassa tarvitse olla kotikonetta jollain kirjaston koneella tai sitten koulun koneella tai jonkun kaverin koneella voi tehdä osan näistä samoista tempuista. 5 tapaa tai 5 esimerkkiä, miten voi tehdä rahaa internetin avulla. Ensimmäinen vinkki, miten tehdä rahaa kotisohvalta, on omien valokuvien ja videokuvien myynti. Eli nykypäivänä kun digikuvataan paljon, niin kuvien määrä on kasvanut ihan valtava isoksi. Ja mitä se tarkoittaa, ainakin mun osalta se tarkoittaa sitä, että ne kuvat makaa tuolla kovalevyillä ja täyttää tietokoneet ja tukkii kaikki paikat, kun muistit täyttyy. Ja sitten tuleeko niitä selattua? No ei välttämättä, niitä on 1 miljoona kappaletta, mitä sä löydät just sieltä. Mut hei, sä voit myydä ne. Jenkeistä löytyy tämmönen sivusto kuin Shutterstock.com. Mä pistän linkin tuohon alle, mistä pääset sinne.
missä voit ladata sun valokuvat, näyttävät valokuvat ja videokuvat myyntiin. Se Shutterstock myy ne ja sä saat provikat niistä sun kuvista ja videoista. Älä luonnollisesti myy mitään sellaista materiaalia, mitä sä haluat pitää vain itselläsi. Mutta jos sä näet, että hetkenä mullahan makaa täällä gigatavuittain turhia hyviä valokuvia, mitkä ketään ei niitä näe, eikä niistä kukaan hyödy, vähiten minä, niin mieti sitä, että pistäisit ne sinne myyntiin. Muutama klikkaus, vähän kirjoitat sinne perään, että mikä tää on, ja niin sen jälkeen Shutterstock rupeaa myymään sitä kuvaa sun puolestasi ja sulle vaan ropisee rahaa tilille. Ihan näppärä. Tietyn pisteen jälkeen, kun sä oot tätä tarpeeksi tehnyt, niin sitä rahaa alkaa tulemaan sieltä ilman, että sä teet asialle yhtään mitään. Tää on hienoa siinä mielessä, me ollaan Suomessa, se on amerikkalainen sivusto, me ollaan täällä Suomessa. Esimerkiksi suomalainen luonto on jotain semmoista, mitä sieltä sivustolta puuttuu. Eli jos kuvaa vaikka talvella, mikä meillä on inhottavaa räntää ja lunta ja loskaa ja näin, niin kääntääkin sen taiteeksi ja kuvailee niitä talvisaikaa ja myy sinne, niin siinä on yksi esimerkki, mitä sieltä puuttuu, millä voisi helposti saada itsellensä valuuttaa. Ei muuta kuin kamerat, käyttö ja kovaa ajoa. Toinen esimerkki, miten tienata rahaa kotisohvalta, on vastaaminen kyselytutkimuksiin. Mä pistän siitäkin linkin tonne alle. Eli internetin avustuksella nykypäivänä niin yritykset, yliopistot ja kaikki, ketkä tekee vähänkään tutkimusta, että miten menee, niin ne teettää kyselytutkimuksia asiakkailla tämmöisen kyselytutkimusfirmojen kautta. Ja kyselytutkimusfirmat on nykypäivän internetissä. Ennen vanhaan jaettiin kotiin kaiken maailman kyselylomakkeita, että pistä raksi ruutuun ja lähetä tuohon postiosoitteeseen. Ei enää nykypäivän, vaan ne on nykypäivänä kaikki netissä. Ja ne kaikki kyselyt, mitä voi tehdä, niin niistä maksetaan sille vastaajalle vähän rahaa tai joku muu korvaus. Niin siinä on yksi mahdollisuus, mitä sä pääset tienaamaan sillä omalla alkupääomalla, eli omilla ajatuksilla ja jutuilla. Se ei vaadi muuta kuin kirjautumisen ja sitten pitää kertoa sille kyselytutkimusfirmalle, että kuka sä oot ja minkälainen henkilö sä on. Eli tämmöinen tavallaan demografi-asia, eli sukupuoli, ikä, ammatti, harrastukset, kiinnostuksen kohteet, kulutustottumukset, niin poispäin, jotta ne voi ohjata oikeat kyselyt just sulle. Ja niitä klikkailemalla, niin sieltä euroja pikkuhiljaa tulee tilille. Mieti, otat vaikka tunnin päivässä aikaa, milloin klikkailet menemään vaan hassuja rastiruutuun kyselyitä, tai toi on parempi kuin toi tyylisiä kyselyitä ja tienaat rahaa siihen samalla kotisohvalta kahvia juoden. Ei huono. Hei sitten, kolmas. Mä oon tehnyt tästä ihan oma videonkin, mutta kotoa rahan tekeminen. Jokaisella meillä on jossain kohtaa kerääntynyt nurkkiin romua, jota ei enää tarvitse tai käytä, niin sit olisi hyvä päästä eroon. No hei, netti on täynnä esimerkiksi tori.fi. Sitä mä en linkkaa alle, saatte mennä ihan itse. Tori.fi, sinne niin myyntiin, kaikki tavarat mitä et tarvi kotoa, tulee kotisistimmäksi ja samalla lyöt ne lihoiksi ne sun tavarat, mitä sä et enää tarvitse. Vaatteet, jota sä et ole käyttänyt, joku nätti kesämekko vuodelta 5 vuotta sitten, mutta ei mahdu enää päälle, myydään eteenpäin ja tämmöisiä. Ja siinä on sitten tasapaino, että onko tämä niinku pelkästään kotisohvalta vai ei. Ne voi laittaa myyntiin kotoa, vähän kuvaa ja tekstiä ja näin. Mutta sitten miten se tehdään se itse myynti, että pitääkö ne viedä jonnekin tai postittaa, niin se on vähän asia. Mutta voihan niitäkin tehdä niin, että tulkaa noutamaan. Tuossa on hinta ja sitten vielä nouto ja that's all. Muista, älä aliarvioi sun romujas. Toisen romu on toisen aarre. Hinnoittele se sen mukaan, että mikä se todellinen arvo se on. Ei se, mikä se arvo on sulle, vaan mikä se tuotteen todellinen arvo on. Niin ja hei, tossa on video, miten niitä kuvia voi käsitellä sitä myyntiä varten. No hei, sitten on tää, mitä mä teen. Käytetään tietokonetta, käytetään puhelinta, käytetään kameraa, tehdään digitaalista tuotetta. Eli tehdään muille palveluja. Myydään omaa osaamista muille. Mä voin vaikka, jos mä oon hyvä kirjoittaa, niin mä voin kirjoittaa muille vaikka blogeja tai osan blogeista. Tai mä voin päivittää jonkun nettisivun sisältöä, koska jokainenhan meistä tietää, että kun nettisivu päivittyy, niin Google arvostaa sitä enemmän, koska se pysyy tuoreena se sivu. Vaikka siellä ei muuta kuin sanamuodot vähän vaihtuisi ja sanat vaihtaa paikkansa.
Mä voin myydä, jos mä osaan vaikka videoeditoida, jokainen ei osaa, mutta jos sä vaikka osaat, tai kuvaeditoida, jokainen ei osaa, mutta jos sä vaikka osaat, niin sä voit myydä näitä palveluita netissä. Eli siis tämmönen, että hei, tarviiko sä apua editoinnissa? Tosi monella ammattilaisella esimerkiksi on paljon sanottavaa ja paljon osaamista, ja ne osaa pistää sen kameran oikeaan paikkaan ja ne osaa painaa rek-nappia ja sitten ne osaa puhua sillä kameralla, mutta sen jälkeen loppuu osaaminen. Tai jokainen osaa ottaa kamera käteen ja räpsästä kuvia paikasta ja toisesta, mutta siihen loppuu osaaminen. Ja siinä sä tuut esiin. Eli nappaa se siitä kiinni, myy muille palveluita, että mä voin tehdä sulle kuvaeditoinnit, mä voin tehdä sulle logoja, mä voin tehdä sulle videoeditoinnit, mä voin tehdä sulle nettisivun. Ja niillä sä pääset suoraan rahan syrjään kiinni. Samalla saat vähän kokemusta, että miten ihmisten kanssa tehdään kauppaa ja miten ihmisten kanssa toimitaan. Se on erittäin mielenkiintoista ja palkitsevaa. Suosittelen. Eli valjasta omat taidot käyttöön. Sulla voi olla jotain muitakin taitoja, mitä mä en osaa just nyt tässä videossa mainita. Mutta mieti, mitä sä osaat ja miten sä voisit myydä niitä muille. Sillä sä voit tienata rahaa sähköpostivälityksellä. Sitten on vielä viimeinen, 5. On jonkinnäköinen suoramarkkinoinnin aloittaminen. Eli ota joku semmonen firma hanskaan. Millä on verkkokauppa. Ja minkä verkkokaupan myynnistä sun on mahdollista saada profiikkaa. Esimerkkinä magneettikorut. Tämmönen joku, no mä pistän siitäkin linkin tuohon alle. Eli siinä on verkkokauppa, mistä myydään tavaraa. Ja joka kerta kun tuosta verkkokaupasta tältä nettisivulta myydään tavaraa, tästä linkistä myydään tavaraa, niin se markkinoija saa siitä profiikkaa, koska hän tekee sitä markkinointia. Tämä on sama mekanismi kuin vanhat kunnon Tupperware-kutsut tai vaatemyyntikutsut, missä kierretään koteja. Että anna mä tuun esittelemään sulle, niin saat emännän lahjan ja sitten se myyjä esittelee siellä, se myy samalla niille kävijöille niitä tuotteita ja saa siitä sitten provikat. Niin tää on sama juttu, mutta digimaailmassa. Eli eti semmonen verkkokauppa tai semmonen tuote, mikä ensinnäkin kiinnostaa sua ja on sun elämää ja sinua lähellä, että sun ei tarvi ihan hirveästi ponnistella ja pinnistellä sen asian kanssa. Ja sitten löydä semmonen verkkokauppa, tai siis tää on mun suositus, löydä semmonen yritys ja verkkokauppa, että sun ei tarvi ostaa itsellesi varastoa kotiin, vaan sä voit tehdä kaikki digitaalisesti. Eli valokuvaamalla, lainaamalla valmista kuvamateriaalia, markkinoimalla sosiaalisessa mediassa, videoissa, missä ikinä, niin tällä tavalla sä voit, eli teet toiselle myyntiä ja saat provikat sieltä sisään. Siinä olisi niin 5 tämmönen nykypäivän varsinkin. Itse asiassa ei mitään syrjintää. Kaikille toimiva vaihtoehto. Jos vaan kännykkä pysyy kädessä ja Instagrami on hallus, niin muuta kuin kovaa jo sieltä löytyy. Mä pistän tosta yhden esimerkin alle, mistä niin näkee mallia, että miten sen voisi tehdä ja miten se homma toimisi. Siinä olisi 5 vinkkiä. Kuulostaako helpolta? Ei välttämättä. Inspiroivia, niin se pitikin. Mutta ota niistä haltuun ja tutki vähän lisää. Ota joku noista hommista haltuun. Sä huomaat, tai ota vaikka kaikki. Kokeile vähän kaikki. Sitten sieltä joku tarttuu hihan kiinni. Tää on se mun juttu. Tätä mä lähden. Ja sit kun sä innostut siitä, niin sä huomaat pikkuhiljaa, että hetkinen, sä lähdet kehittymään ja kehittämään tätä juttua. Ja sit kun sä oot kehittynyt siinä ja sä oot hemmetin hyvä ja se tulee niinku sellainen jännä flow siihen, niin sit se alkaa tuottaa ihan valtava. Se niinku ruokkii itseään. Ei muuta kuin rohkeasti kiinni. Hyvä päivän jatko. Ai niin. Jos tykkäsit, tämän perus YouTube-slogan, jos tykkäsit videosta, paina peukku ylös ja muista tilaa kanava. Paina myöskin sitä bell-nappulaa, jotta saatte ilmoitukset kaikista uusista videoista. Tilaa kanava, paina peukku ylös. Joka sunnuntai kello 19 tulee video kesällä, talvella, syksyllä, milloin vaan. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!